Niin, tervepä terve. Taitaa muuten olla tämä sähkömussukka täällä ensimmäistä kertaa tallin puolella ja heti ruvetaan tekemään sille oikein jotakin oikeita hommia ja nyt olisi kyseessä tämä niin kuin ulkokuoren paranteleminen siinä mielessä, että tässä ei ole nyt mitään pinnotetta eikä vahaa eikä mitään, niin sellainen pitäisi siihen laittaa. Eli pinnote tietysti. Ja ennen sitä pitää tietysti myllytellä tätä pintaa vähän. Täällä on jälkiä, naarmuja, kaikenmoisia, joita mä oon tuossa justiin äsken vähän lisännyt vielä tähän, koska mä tietenkin pesin tämän oikein vimpan päälle kaiken näköisillä mömmöillä ja sen jälkeen savestin sitten, eli sitä savijuttua, mikä nostaa tuosta pinnasta sitten vielä semmoista likaa, mikä saattaisi muuten jäädä sinne juntturaan tai johonkin tonne huokosiin ja koloihin, niin käytin sitä, mutta sehän myöskin vähän ollut flunssaa ja jäänyt tämmönen ikävä kutitteleva köhä siitä jäljelle sitten, vaikka muuten on jo kunnossa. Mutta joo, niin se saven käyttäminen, kun sitä tässä pinnalla viedään, niin sehän naarmuttaa jonkin verran sitä pintaa, niin siihen on tullut entistä enemmän sellaista mikronaarmoa sitten siitä, niin tää on nyt joka tapauksessa pakko myllyttää, olisi pitänyt muutenkin. Mä en tykkää, kun tässä ei ole mitään pinnassa, niin se peseminen on jotenkin tosi työlästä, kun on tottunut siihen, että on se pinnotettu pinta, niin sitten kun se ei ole, niin sitten se vasta oikein huomaa, että onpas tämä peseminen aika tylsää jotenkin, niin pistetään asia kuntoon, niin saadaan taas ajella vuosi pari sitten tyytyväisenä ja pestä sitä niin, ettei tarvitse koko päivää hinkata. Mä oon nyt kuitenkin tehnyt näistä myllyttely- ja pinnotushommista jo 2 videota aiemmin, niin no ehkä 3, jos lasketaan se skootterikin ja mitä kaikkia, mutta niin ei ehkä nyt mennä ihan samalla kaavalla, vaan mä ajattelin, että jutellaan tässä samalla sitten välissä vähän niin kuin muita juttuja tästä Mustangista, mitä mulle on nyt tullut tässä niin kuin vastaan sen edellisen videon jälkeen, niin tulee jotakin muutakin infoa tälle videolle sitten, niin joku saattaa jaksaa katsoakin tämän ehkä. Mutta enköhän mä nyt ala tekemään jotakin, enkä vaan pyörittäisi auton ympärillä. No niin, mä oon tämän konepellin nyt sitten mennyt lävitte tuolla koneella kertaalleen ja karkealla tahnalla, karkealla laikalla, mutta epäkeskolla, eli ei se nyt niin kauhean leikkaava sitten ehkä lopulta kuitenkaan oo. Tätä puolta mä oon enemmän putsaillut, tuolla näkyy vielä tuota rasvaa siitä tahnasta aika paljon, mutta mä en nyt näytä, kun mä oon teippaillut tätä autoa, että miltä se näyttää. Tosiaan nuo mustat muoviosat tuolla helmoissa ja kaarissa, niin niitä nykyaikana aika paljon käytetään ja onhan ne niinku sillä hyviä toki, että sitten kun tulee kaikkia kiveniskua, niin se ei sitten tuu maalipintaan eikä lähde ruostumaan siitä sitten herkästi, mutta näin myllyttäessä, niin nuo on kyllä pakko oikeastaan teipata piiloon, koska siinähän käy muuten niin, että jos mä tästä menen koneella, niin se helposti vähän hilppausua tuonnekkeenä välillä, niin sehän kiillottaa tämän mustan muovia. Tää on tämmöistä vähän niinku satiiniväristä tai tämmöistä, ei se nyt ole oikein mattaa eikä kiiltävää, mutta siitähän voi tulla kiiltävä, jos sitä tahnalla pyyhkii koneella, niin sen takia pitää koittaa vähän suojata, ettei sitten käy niin, että täällä on semmosia ikäviä kiiltäviä laikkuja sitten ton myllytyksen jäljiltä. Helvassa tosiaan sama juttu ja sitten ton merkin laitoin tuosta kanssa piiloon. Voisin tässä välissä kanssa kertoa sellaisen jutun, mikä on muuttunut sen ensimmäisen videon jälkeen, tai onko niitä ollut jo 2, no kuitenkin. Eli se liikennemerkkien tunnistus. Mä moitin sitä aiemmin, että kun se ei osaa reagoida ennakkoon niihin merkkeihin, vaan aina merkin kohdalla muuttaa nopeutta sitten kun vakkarilla ajaa. Ja se on aika ikävä sitten, jos niinku 100 vaikka muuttuu 80 ja sitten se alkaa merkin kohdalla hidastaa ja siinä on heti kohta kamera sitten niin muutama 10 metrin päässä, niin ei ole kiva. Mutta siihen tuli tosiaan siinä aiemmin jo semmoinen päivitys, missä luvattiin, että se muuttuu, että se alkaa ennakoimaan. No tähän se tuli sinne auton valikkoon kyllä, mutta se oli sinne jättänyt merkinnän, että eipä onnistunut tämä päivitys ja eipä se sitten paljon se käytös muuttunutkaan, vaikka välillä se tosiaan satunnaisesti niin kuin mun mielestä teki vähän ennakkoon sitä
nopeuden muutosta, mutta en tiedä liittyykö se johonkin sitten aivan muuhun, mikä juttu se oli, mutta nyt se tuli lopulta sitten muutamia viikkoja sen jälkeen, niin se sama päivitys oli mennyt läpi ja nythän se toimii. Eli nyt kun se näyttää sillä ruudulla sitä nopeutta, vaikka nyt 80, niin vähän ennen kuin se vaihtuu, niin sinne alle tulee semmoinen harmaa nopeusmerkki, vaikka nyt sitten 100, ja se tosiaan alkaa muuttaa sitä nopeutta pikkasen ennen kuin se merkki vaihtuu, niin se on nyt hyvä. Eli yksi asia on nyt mennyt selvästi parempaan suuntaan, niin siinä ei ole enää mitään moitittavaa. Että vaikka ei tämä nyt mikään Tesla ole, että jatkuvasti pukkaa päivityksiä, niin kyllä tähänkin nyt näköjään aina välillä jotain tulee ja tuo oli ihan hyvä muutos kyllä. No niin, nyt tosiaan pikkuhiljaa alkaa olla ensimmäinen kierros tehtynä. Tässä vähitellen alkaa jo oppimaan siihen, että etukäteen kun miettii näitä myllyttely- ja pinnotushommia, niin tietää jo, että kyllä siinä aikansa menee ja niin siinä menee ja kyllä alkaa jo tuntua nyt sitten myöskin lihaksissa, että on yksi kierros jo tehty. Etukäteenkin oli töissä vissi jostain viikonloppusuunnitelmista puhetta, niin sanoin, että no taidapa tämän viikonlopun käyttää tähän. Meinasin jo sen edellisen, mutta kun olin kipiänä, niin ei se sitten mennytkään niin. Mutta tiesin jo etukäteen, että tähän tulee menemään aika lailla koko viikonloppu tähän hommaan. Mutta on tämä raskasta hommaa, että jotenkin tuntuu vaikealta ajatella, että joku jaksaa tehdä tätä niin kuin päivästä toiseen, mutta kai siihen tottuu ja oppii systeemit ja on hyvät välineet ja näin, niin se ehkä sitten sujuu paremmin, mutta on tää itselle vähän raskasta. Mutta hyvä tulo tietysti kun jaksaa tehdä ja kyllähän se sitten on pitkään hyvä, että tällä on mukava ajella ja varsinkin pestä tätä autoa ja se näyttää paremmalta ja näin, niin kyllä se kannattaa tehdä. Mutta siis nyt tässä kohtaa pitäisi sitten päättää sitä, että oliko tämä niin kuin yksi steppi, että oliko se tämä yksi kiekka auton ympäri ja sitten pinnotellaan vai tehdäänkö niin, että vedetään toinen ja ehkä vielä kolmaskin kiekka tähän päälle sitten, eli siellä on nyt tarjolla sitten seuraavaksi se niin kuin kiillottava vaihe miedommalla aineella ja laikalla ja sitten olisi vielä tyrkyllä se kolmas, eli se niin kuin superhieno hologrammien poistovaihe. Kyllä musta tuntuu, että kyllä se kolmas nyt jätetään joka tapauksessa pois, siihen ei lähdetä, nyt ei ruveta tämän käyttöauton kanssa aivan niin paljon hifistelemään, mutta houkuttelisi kyllä nyt se toinen tehdä. Että en mä usko sinänsä nyt, kun on epäkeskellä tehty, että tähän välttämättä jäisi hologrammia, vaikka jättäisi se ihan näinkin, mutta se kiilto voisi parantua aika paljon, jos edes nyt kevyesti jaksaisi vetää niin kuin toiseen kertaan, niin kyllä mä koitan sen nyt varmaan tehdä. Ja ehkä musta sen verran potkua on jäljellä vielä. Niin siihen tähdätään, mutta mä nyt ensin vähän pyyhin täältä tätä möhnää pois, koska ei nyt haluta, että se jää sinne seuraavan setin alle. Se voi varmaan vähän sitä tavallaan hiovuutta haitata, jos siellä on tätä vanhaa mäskiä alla. Jos vähän laittaa vissiin jotakin oikein niin kuin ainettakin tähän, että se niin kuin irtoaisi tästä. Juuri toimii tämä sumutinpullo, se tahti jotakin sieltä lentää, mutta ei enää kovin hyvin. Tuo on muuten tekemättä tuo. Joo. Peili pitää vielä mennä. Joo, aina välillä meinaa unohtua joku. Nyt se oli tämä peili, mikä meinasi unohtua. Muistinpa samalla, että en ole mennyt noita katon mustia muoviosia myöskään, että jos jaksaisi nekin vielä, niin olisihan se kova sana sekin tietysti. Joo, hyvä tuli. Niin, onhan mulla tosiaan tullut jo yksi ihan kunnon vikakin tähän autoon ja se oli myös aika semmoisen hirvittävän oloinen vika. Eli se kävi tuossa eräänä päivänä. En mä menisin sanoa aamuna, mutta en muista oliko se aamu. Ei se kauhean aikainen aamu ollut. Mutta joo, se meni siis sillä lailla, että kun tuossa pihassa laitoin autoa käyntiin, niin sinne olikin ilmestynyt semmonen joku jakoavaimen kuva sitten sinne mittaristoon ja sittenhän mulla tuli sinne
appiin puhelimeen myöskin ihan semmonen ilmoitus, missä sanottiin jotakin, että voimansiirron vika tai joku tämmönen, että auton nelivetojärjestelmässä tai voimansiirrossa on joku isompi vika ja se kuulosti kyllä aika hirvittävältä, mutta toki oli helppo todeta, että tämä ei ole neliveto, niin se ei ole sellainen vika, mutta joku moottoriongelma siellä nyt sitten vissiin on tai joku mutta ei siinä mitään, ei se ajoa estänyt ja lähdettiin sillä ajelemaan sitten vaan ja auto sinänsä toimi ihan ok eikä siinä ollut mitään, mutta soittelin sille tietysti sitten huoltoaikaa sitten, että mikäs juttu tämä on ja siinä se meni johonkin 2-3 viikon päähän se aika, niin ehdin siinä välissä toki itsekin sitten jo tuolla X-Toolilla lukasta sieltä, että mitähän se näyttää, niin se näytti niin kuin matalaa jännitettä sinne johonkin moottorin ohjausboksille siinä. Se mulla niin kuin oli jo tiedossa, että näissä on ollut ongelmaa sen niin kuin korkeajänniteakun kontaktorisysteemin kanssa. Mä en ole ihan varma, onko se itse kontaktori vai se niin kuin moduuli, mikä on se varsinainen ongelma siinä, mutta kuitenkin siellä jossakin liittyen siihen tosiaan niin kuin sen ajoakun niin kuin päälle ja pois kytkentään, että sinänsä tuommoinen, että matala jännite oli sillä moottorilla, niin se johonkin tämmöiseen joko siihen tai sitten 12 V-akun ongelmiin johonkin tämmöiseen voisi ehkä liittyä. Ihan loogista, että se tuossa niin kuin käynnistystilanteessa tulisi, kun se ajoakku kytketään linjoille. Mutta sen mitä on lukenut, niin tosiaan sitä vikaa näissä on ollut aika paljon ja sitä on vaihdettu sinne sitten sitä osaa sen takia ja se on hyvin niin kuin moninainen niin kuin se oirekirjo, mitä siitä voi tulla, että pahimmillaan se voi niin kuin katkaista ajon kokonaan ja miedoimmillaan sitten näin niin kuin tässäkin oli, että ei siitä oikeastaan niin kuin ollut mitään haittaa ja se katosikin sieltä sitten niin kuin ajan myötä sitten. No aikanaan tuli se huoltoaikakin ja tämä kävi siellä ja käytännössä tänne ajettiin vaan sitten eri moduuleihin päivityksiä siellä ja siellä oli joku 12 V-akkuun liittyväkin joku päivitys sitten ollut ja siinä sitten arvelivat, että voisi ehkä vaikuttaa asiaan, että seurailla tilannetta ja ei se ole kyllä takaisin tullut se ilmoitus tässä ja ilmeisesti se tuohon niin kuin akkutakuun piiriin kuuluu, että tässä on hyvin vielä vuosia kilometrejä jäljellä sen osalta, että jos se tulee, niin se ei omaan piikkiin pitäisi sitten mennä, mutta tietysti semmoinen, että kun se kerran on tullut ja yhtään ei voi tietää, että tuleeko se joskus uudestaan, niin on sitten vähän semmoinen ikävä sitten, jos se joskus tulee ja aiheuttaa jotain ongelmia, mutta toisaalta sitten, jos se kunnolla lävähtää, niin sitten ainakin niin kuin homma olisi selvä ja saisi sen sitten vaihdetettua sinne varmaan. Mutta katsotaan, miten sen kanssa nyt sitten käy. Ainakin Jenkeissä niistä oli ihan joku tämmöinen takaisinkutsukampanjakin vissiin ollut, mutta mä en oikein tiedä, että eikö se Suomessa sitten ilmeisesti mene niin. Ja oliko se sielläkin vaan, että se oli niin kuin, se ei koskenut sitä pikkuakkusta takavetoa, että se koski nelivetoa ja olisikohan ollut tämä niin kuin isoakkuinen takaveto sitten myöskin. Et kai se vähän, että mitä enemmän virtaa pyydetään, niin sen herkemmin se sitten se kontaktoriongelma sieltä tulee sitten esiin. Ehkä. Mutta semmonen. Katsotaan miten jatkossa, mutta nyt ei ole mitään vikaa päällä tällä hetkellä ja kaikki toimii aivan mukavasti. No niin, nyt alkaa näyttämään ehkä jo sinne toisellekin puolelle hyvältä tämä pinta, koska se on nyt putsattukin ja nyt on tosiaan 2 kertaan ajeltu läpi. Mulla on täällä tosiaan tuolla vihreällä kiillotuslaikalla ja tuollaisella King Arthurin kiillotustahnalla nyt sitten on mennyt tämän toisen kierroksen tästä läpi ja sitten on putsattu tosiaan kaikki möhnät siitä pois ja nyt pitäisi sitten vähän katsoa, että mitä mä siihen pökkääsin päälle sitten seuraavaksi. Joo, jos tuntuu, että mulla ihan kiinnostus on huipussaan, niin se johtuu siitä, että kello on nyt tuon verran. Ja nyt on vielä tosiaan se pinnoite laittamatta. Ja se, että miksi mä aion laittaa sen nyt vielä tänään, niin johtuu tästä. Eli mulla on täällä tämmönen epämääräinen purnukka näitä juttuja. Yksi vaihtoehto olisi tuo King Arthurin Ace Coat. Sitä on siellä ihan hyvin vielä jäljellä, sillä tekisi varmaan ton auton. Sitten tuolla on toi Nanolexin SI3D, niin
tuolla ei kyllä enää tee yhtäkään autoa, sit on aika vähän. Sitten olisi vielä tämä Kyeonin setti, eli täällä oli tää kaksiosainen. Ensin laitettiin toista ja sitten toista, ja en muista kumminka päin pitää varmistaa, mutta vähän houkuttaisi ehkä laittaa tätä, koska tää on nyt varmasti niinku kaikkein parasta mitä mulla on, niin tää voisi jopa kestää aika pitkäänkin. Ja se on nyt tosiaan se syy, että miksi tänä iltana pitää saada vielä laitettua tämä pinnoite, kun tässä on nämä 2 ainetta ja niistä pitäisi nyt sitten laittaa nyt se eka ensin ja sen pitäisi antaa kuivua sitten. Eli mä voisin vasta huomenna laittaa siihen sitten tuon seuraavan, niin tää koko paletti niin kuin särkyy, jos mä saan tällä iltaa ensimmäistä laitettua nyt kun on lauantai-ilta. Ehkäpäs mä kokeilen nyt sitten vielä laittaa. En tiedä, kun näistä ei oikein tiedä, että paljonko täällä on, mutta täytyy vaan toivoa, että on riittävästi. Vaikka tässä nyt on tätä pintaa, niin onneksi tuo kattoo sentään lasia, niin sitä ei tarvitse tehdä. Sinne voi kyllä lasipinnoitteen laittaa sinänsä. Mutta jatketaan tuolla Ace Coatilla sitten, jos tämä ensimmäinen tavara loppuu. Hei, mitä? Stop the press! Nyt kävin lukemassa noita ohjeita, että miten tuota käytettiinkään, että tuolla oli se joku Synchro Evo, mikä oli tuo setti tosiaan, niin muistin väärin. Eihän se ollutkaan niin, että siinä noiden aineiden välissä olisi pitänyt odottaa vuorokausi, vaan siinä oli niin, että ensimmäinen aine pintaa, sitten tunti odotettiin ja sitten lykättiin se toinen aine ja sitten vasta piti odottaa sellainen puoli vuorokautta ja sitten vasta autokäyttöön. Eli mä pääsen nukkumaan. Loistavaa. No niin, tämä saa odottaa yön yli täällä ja jatketaan sitten huomenna, niin oikein hyvä näin. Terve taas! Seuraavassa aamussa mennään ja tässä on mulla nyt tämä mohsipurkki kädessä, eli tällä meidän pitäisi aloittaa vissiin ja tässä on sitten levitystyynyä ja liinaa ja ei kai siinä. Konepelistä on hyvä aloittaa, se on ainakin kaikista näkyvin, että jos ei oikein onnistu, niin kaikki huomaa sen sitten heti. Joo, siellä on liina mulla valmiina ja niin. Ei kai se on muuta kuin aloittaa. Voi kauhia. Tätä varmaan pitää sekoittaa ensin. Niin, meinasin näistä auton hifeistä kanssa vähän tässä sanoa, että nyt kun on aikani niitä kuunnellut ja koittanut tuossa vähän säätää ja näin, niin mä en ole ihan jotenkin tyytyväinen siihen, että kyllä mä siitä Model 3 niistä premium hifeistä tykkäsin niin kuin enemmän, että jotenkin tää tuntuu, että tää on niin kuin tosi semmonen niin kuin, että kaikki ääni tulee täältä edestä, että vaikka laittaa sen tilaäänenkin päälle, niin jotenkin tuntuu, että täältä ei niin kuin takaa tai sivuilta oikein niin kuin tuu juuri mitään, että vähän semmonen niin kuin olisi jonkun boomboxin nostanut tuohon kojelaudan päälle ja siitä kuuntelis vaan ja sitten se basso on vähän semmonen, mä en oikein tykkää jotenkin semmonen kumiseva, vähän se on se fiilis siinä, että on se nyt toki ihan hyvä ja niin kuin varmasti parempi kuin, keskivertosoundit, mutta ei mikään semmonen niin hyvä ehkä mitä olisi niin kuin odottanut, että sinänsä joka merkillä nyt tuntuu olevan tätä brändihommaa, että on se sitten B&O tai Harman Kardoni tai Bose tai mikä tahansa nimi siihen lätkästäänkään, niin ei se nyt niin kauheasti välttämättä kerro siitä sitten muuta kuin, että kenen kanssa on joku yhteistyö viritelty sitten, mutta se on ihan ok. Ei se mua niin silloin olla vaivaa ja se on niin kuin pitemmällä matkallakin aivan ok kuunnella, mutta siitä jos oikein haluaisi niin kuin fiilistellä, niin ei se oikein niin kuin siihen mun mielestä sitten riitä. Kyllä mä ajovaloihinkin jotakin aion laittaa, mutta katsotaan nyt sitten voi, että tää loppuu muutenkin kesken tämä tavara, niin en ehkä tätä laita, mutta jotakin ainetta kuitenkin. Tän sai pyyhkiä sitten aika nopsaan sitten jo poiskin. Kyllähän se vain aika kivaltakin näyttää. Tää pyyhkiminen on aika helppoa. Tää tuntuu, että ei kyllä tihkaa se yhtään. Kyllä tää pinnoitte homma, niin kun tähän on nyt päässyt vähän tottumaan, niin on tämä niin kuin aivan ehdoton juttu kyllä niin kuin sekä käyttö- että harrasteautolle. Käyttöautolle siinä mielessä, että se helpottaa niin paljon sitä kaikkia ylläpitoa ja pesua ja se niin kuin pysyy puhtaavan näköisenäkin se auto paljon paremmin ja harrastevehkeisiin sitten tietysti tulee semmoinen hyvä kiilto, joka on aika pysyvän sorttinen, että ei tarvitse olla jatkuvasti vahaamassa, niin tykkään kyllä. Harrasteauto nyt tietysti voi olla mukavakin vahailla aina välillä, mutta tämä on vielä mukavampaa, kuin ei tarvitse kauhean paljon tehdä ja aina näyttää nätiltä. No niin, alkaahan tässä jonkinmoista kiiltoa jo näkymään pinnassa, eli siinä on nyt mohsia nyt ensimmäinen kierros menty, mutta voi.
Niinhän siinä kävi, että eihän se riittänyt. Mä lähdin tästä keulasta sen takia, että mä ajattelin, että se nyt on niinku tärkeää, että saa tämän keulan niinku hyväksi, että siinä on sitten kestävä pinnoite ja se näyttää hyvältä sitten se keula. Niin mä pääsin sillä lailla, että tuon puolen apukuskin takaoven kokonaan, tästä kun menin puskuri, konepelti, lokarit, etuovet, niin tosiaan tuo takaovi kokonaan ja tämän puolen takaovi puoliksi. Sitten loppu. Ei auttanut, vaikka otin sen nipan pois siitä purkista ja koitin sieltä vielä tiristellä viimeiset, niin ei auttanut. Mun piti tämä sitten jatkaa sillä King Arthurin tavaralla sitten Ace Coatilla tämä toinen takaovi loppuu. Ja nyt sitten vielä tuo tietysti perä tuolta sitten ja myöskin nämä mustat muoviosat tuolta katosta, niin ne vielä sitten sillä. Niin mä teen sen ja sitten mun pitää laittaa se skini tähän päälle. En tiedä pystyykö sen laittamaan sen Ace Coatingin päälle vai meneekö pilalle, mutta voi kokeilla, jos sitä riittää, mutta voi olla, että se loppuu kans kesken sitten, että se ei riitä sinne asti. Mutta ainakin nyt tähän, jos sais nämä etuovet sillä, niin sekin olisi jo hyvä. No niin, tässä on nyt sen verran aikaa mennyt. Kävin tyttären heittämässä tonne harrastukseen tässä välissä, niin pitää varmaan laittaa tämä skini nyt ennen kuin mä teen tuolla sillä Ace Coatilla tuota perää loppuun asti. Tää oli sen maksimi 2 tuntia, kun sai olla niinku väliä ton ekan satsin ja sitten tämän toisen jäljellä. Joo, laitetaan tätä nyt sitten. Kyllähän noita isoja paneelia nyt tekee, mutta tämä keula on kyllä kaikista tylsin, kun tässä on näitä muotoja niin paljon. Saa niin tarkasti mennä läpi. Tää on tämä kiva tietää, että tästä tulee niin tosi hyvä. Nyt jo näkee, että tää on tosi hyvän näköinen kyllä tämä systeemin jälkeen. Jo tuon ekan aineen, mutta varsinkin nyt sitten tämän toisen jälkeen. Kyllä pojat kiiltää. Lueskelin tuolta jostakin Facebook-ryhmästä tästä Mustangin lämmittimestä, niin kyllä siellä väki tosiaan ainakin väitti, että ihan pärjää talvella, kunhan se akku on saatu ensin lämpimäksi. Että jos se on kylmä, niin sitten voi tulla isommissa nopeuksissa vähän viileä siellä sisällä, jos on oikein kova pakkanen, mutta muutenkaan niin kuin ihan ok. Näistä valoista mulla ei hirveästi nyt ole vielä kokemusta. Kyllähän tässä vähän nyt alkanut pimeätäkin olemaan, mutta ei ole tullut ajettua missään oikein semmoisella mettätaipaleella pimeällä vielä tällä, mutta mun eka tuntuma on, että kyllä ne aika hyvät taitaa olla. En mielelläni mitään lisävalojuttuja tähän laittaisi keulalle. Se on vähän ruman näköinen kyllä sitten. Ehkä tuonne alas nyt voisi olla semmoinen aika huomaamaton, niin se voisi vielä mennä joku pieni LED-paneeli siellä, mutta mieluin on ilman. Voi. Aina typerää, kun tipahtaa välillä tuo. Käännetään toisinpäin, niin ehkä se vielä menee. Olkaiskohan siinä olla? Olla joka paikasta keulasta. Noin. Ei siinä nyt kauhean kauan tuossa keulaskaan mene, vaikka se on vähän tuollainen typerä. Moni hyvän. Tai siis hyvän näköinen se on, mutta liikaa noita muotoja. No niin, nyt on sitten laitettu sinne kerros skiniä vielä ton ekan kerroksen päälle. Ja niin, eli siis on 2 juttua, eli se mohsi alla ja skini päällä. En oo sen enempää sinne mitään kerrostellut. Mutta mä laitoin sitä skiniä myöskin tonne taakse, mihinkä tuli se Ace Coat, eli siihenhän sitä ei kuuluisi laittaa, mutta ei se mun mielestä, se levittäminen tuntui ihan samalta, ei se tahmannut mitenkään ja kiilto parani mun mielestä sillä skinin käytöllä, että en osaa sanoa, onko se nyt sitten jotakin pahasti pielessä, mutta katsotaan nyt sitten, että jos siihen alkaa kaikki pöly ja oravat ja risut ja kaikki mahdollinen tarttumaan kiinni ajaisi tuonne auton takapäähän, niin sitten tiedetään, että ei ollut hyvä. Mutta sitten nyt kuitenkin tuli kokeiltua. Tulee hyvin käytettyä nämä kaikki aineet loppuun, mitä löytyy tuolta kaapista. Mä laitoin pinnotteet myöskin näihin ajovaloihin. Pysyy ehkä sitten talvella paremmin puhtaana, ei kaikki lumi ja jää ota niin tiukasti kiinni, koska nykyaikaiset ajovalot ei niin kauheasti tuota sitä lämpöä, niin ne on joskus vähän ongelmallisia. Se voi ehkä vähän auttaa. Laitoin takavaloihin myöskin ja sitten mä laitoin noihin B- ja C-pilareihin, missä on ne oven avausnapit, niin kerta mä ne myllytin niistä naarmut pois niistä muoveista, niin totta kai pinnote päälle niihin sitten kanssa. Sitten kun sieltä ovea availee, niin peukalo siellä luistaa joka suuntaan. No, ehkä ei. Pari juttua tosiaan voisi vielä sitten tehdä. Lasien pinnotus. Mulla ehkä on tuolla sitä Soft 99, sitä puikkoa, klakoa, glass coatia, millä voisi ne käsitellä. Katsotaan, jos mä jaksaisin sen tehdä vielä. Sitten olisi vielä nämä muoviosat, eli nämä mustat muovit ympäriinsä täällä autossa, niin siihen olisi tätä
G-Technicin C4 mulla vähän vielä täällä purkin pohjalla. Tätä ei ole kyllä kauhean paljon. En tiedä, riittääkö tämä tähän, koska tässä on niin poikkeuksellisen paljon tuota muovihommaa. Mutta kokeillaan ja ainakin saa sitten seuraaville kerroille hommata uuden purkin jostakin. Tai sitten jotakin muuta tavaraa. Tää on kyllä ollut aika hyvää. Tai oikein hyvää. Mä käyn noiden muovien kimppuun varmaan nyt sitten. Tosta CarPlaysta mä voisin kommentoida sen verran, nyt kun on sitä vähän tässä totutellut käyttämään, että mulla on se Siri siellä nyt päällä, niin se on toisinaan ihan näppärä, sillä pyytää jotakin Spotifysta musiikkia tai muuta, mutta kertokaapas nyt tietäjät, jos tiedätte, että nyt kun siellä on päällä se Siri, niin saako silti jostakin niin kuin haettua ihan niin kuin kirjoittamalla niitä kappaleita ja niin kuin artisteja? Kun mulla vähän nyt tuntui siltä, että se ei anna sinne hakuun, että sille pitäisi aina sitten puhua mitä haluaa ja kerran mennessä vähän mennä jo tunteisiin, kun me ei kerta kaikkiaan oltu niinku samaa mieltä, että mitä tässä oltiin niinku hakemassa. Se taisi olla tuo Antivalent-yhtye, mikä vaikka koitin kuinka ääntää sitä, niin se ei niinku sitä oikein hyväksynyt. Aina tuli jotenkin aivan muuta. Olisi kiva, jos sinne saisi kuitenkin kirjoitettua. Mä en löytänyt, aina kun menee sinne hakunappiin, niin se sitten vain niinku yrittää, että kerropas mitä haluat ihan näin puhumalla. Joo. Mua nyt kans vähän kiinnostaa, että mitenkä tuo peruutuskamera, että mahtaisiko se nyt parantua, koska mä ihan tarkoituksella myllytin sitä kameran linssiä kans pikkasen, siitä lähti mun mielestä pois sellaista jotakin utua tai naarmua, mitä siinä pinnassa oli, ja laitoin siihen myös pinnotteen päälle sitten koska se ei ole ollut ihan niin terävä se kuva kuin mitä se voisi olla, kun mä oon jotenkin nähnyt kuvia somessa, että miltä se peruutuskameran kuva voisi näyttää, ja sitten se aina herjaa siitä, että toi peruutusjarruavustin ei ole käytettävissä, joka on kai siis joku semmonen, että se, jos peruuttaessa sinne tulee jotakin eteen, niin se sitten osaa jarruttaa. Olisiko ehkä semmoinen. Katsotaan, jos se auttaisi, että jos se saa parempaa kuvaa, että se sitten niin kuin osaisi siitäkin hyödyntää. Tai ainakin, ettei se nyt herjäisi siitä aina. No niin, putsasin tämän lasin tuossa liuottimella ja siinä ei pitäisi nyt olla mitään ylimääräistä, niin laitetaan nyt sitten tätä lasiainetta tänne. Ja tämä menee vaikka kuinka paljon, kun tämä on näin suuri tämä lasi. Mun mielestä tämä ei tarvitse kovin kauaa tässä olla. Kaikki japania, mitä täällä taustalla lukee. No, tätä lasikattoa mä en nyt kyllä tarvitse jaksaa ruveta kiipimään. Olisi se kiva tämäkin käsitellä. Kyllä mä silloin siinä parkkupevarissa ainakin sen joskus tein. Mun mielestä sillä oli ihan positiivisia vaikutuksia sinänsä, mutta en mä nyt jaksa. Ja tämä on niin valtavakin, että tämä syö tuon koko lopun tököt, jos mä tämän laitan. Mutta nyt tuli kuitenkin nuo etusivulla sitten tuulillasi tehty, niin ja takalasin laitoin kanssa. Niin ihan hyvä. Mutta ennen kuin mä nyt pölytän täällä tallissa tämän auton pinnan ihan pölyyn, niin katsotaan vähän miltä tämä nyt näyttää. I'm providing flows, homie, you invited, getting reunited with the real you no longer gotta hide it. They love to see us fighting, love it when we are divided, yo, we bout to make a man. Food on the table, big stacks in the bag, drink in my hand, watch me do a little dance, take a little chance, kick it with a queen, chilling with my mans, going with the flow, mixing up the plans, listening to jam, stresses out the window, kick your feet up and relax, ease your foot up off the gas, and if you're going through it, this too shall pass. Hey. Hey, I'm feeling like myself again. Man, I'm feeling like myself again. Yeah. It feels good, don't it? I love it. Hey, it's been a long time and I miss the feeling. It feels like freedom. It feels like healing. Floating off the floor, past the ceiling. The wind in my hair, I can see the light at the end of the tunnel as I'm taking flight. Man, I'm feeling like myself again. Man, I'm feeling like myself again. It's been a long time and I miss this feeling. It feels like freedom, it feels like healing. Floating off the floor, past the ceiling. The wind in my hair, I can see the light at the end of the tunnel. Noniin, aikaahan tähän meni taas tosi paljon, mutta
kyllä tämä nyt ehkä kuitenkin on sen vaivan arvosta sitten nyt, ainakin näin jälkikäteen ajateltuna. Eilen kun myllyttelin siinä, niin kyllä ajattelin, että onkohan viimeinen kerta, mutta ei oikeasti ole. Varmaan tulee tehtyä aina käyttöautolle sitten vastaava hoito, mutta kyllä tämä nyt on nätti ja menee taas pitkään tää pinta hyvänä ja on liukas ja kiva pitää puhtaana. Ja, paljon hyviä pointteja. Että nyt on kello sunnuntaina kohta 5, että jäi mulla tähän viikonloppuun vähän muutakin ja joo, on mä nyt aina välillä hetken käynyt huilaamassa ja syömässä tuolla sisällä ja näin, mutta kyllä nyt voi sillä rehellisesti sanoa, että kyllä tämä niin kuin viikonloppu aika lailla tähän hommaan niin kuin meni. Että tähän iltaan nyt jäi sitten vähän vielä muullekin aikaa, mutta on tässä kova työ. Että sillä lailla ei tämä ole kevyt homma ja no, kaikkihan tämän tekisi, jos tämä olisi halpaa ja kevyttä ja mukavaa. Ei tämä nyt kovin kallista ole, ei nuo aineet nyt sitten lopulta niin kauhean kalliita ole, mutta tämä työmäärä on kyllä kova ja kyllä se itsellä ainakin vähän niin kuin kropas ikävästi aina tahtoo tuntua, kun noita koneita joutuu tuossa tuntikausia pyörittelemään. Mutta laittakaa nyt tekin kommenttia, kannattaako vaiko eikö tällaista tehdä ja tapaako itse tehdä omille autoille, joko harraste- tai käyttöautolle tällaista käsittelyä. Mä tykkään, tykkääkö sä? Kerro siellä, nähdään seuraavalla videolla. Hei!